Tässä muutama vuosi sitten tuolla Kuopiosta semmoinen immeinen kuin Pasi Huttunen tuli mun synttäreille ja siinä otettiin sitten höntöntönttöä jonkun verran ja Hure sanoi sitten näin, että eikö se nyt olisi aika jo käydä mäessäkin välillä, että on semmoinen kuin veteraanien kisat on niin kuin lähestyy muutaman vuoden päästä Taivalkoskella. Ja silloin lyötiin sitten, no silloinkin otettiin höntöntönttöä tietenkin, sitä on niin suuri ja voimakas silloin kun on pikkusen kaljoissaan, niin lyötiin kättä päälle ja että aloitetaan se homma ja se sai siitä alkunsa ja sitten kun se tuli lehteen, että Matti hyppää, niin enää ei voinut ottaa pakkia. Eli tässä mennään jo kohti MM-kisoja. Muutamia asioita, mitkä niin kuin on sen elokuvan puitteissa, mikä musta tehtiin aikoinaan, niin mä haluaisin niin kuin siihen niin vähän potkua lisää ja jostakin ottaa pois. Ulkomailta on tullut yhteydenottoja Japanista, Saksasta ja Itävallasta, eli just tämmöisiä mäkihyppymaita, ja viimeksi tuli Norjasta. Ja sen takia, miksi me ruvettiin tekemään ja oikeastaan saamme tehdä tämmöisen dokumentin, niin se oli oikeastaan Matin pyyntö. Hei! Tässä on otettava huomioon sekin, että ystäviä ollaan, mutta sitten katson työtoimittajana, niin kyllä välillä kyrsi on meillä riitojakin ollut, että ne on niin kuin eritelty se, että Kaitsu käy meillä kylässä ja mä oon käynyt Kaitsun luona, että ne ei liity niin kuin tähän Kaitsun työhön sitten. Ainakin puheessa sä oot teos. Sä sanot mulle äsken, että et minä uimaan uskalla lähteä. Olin paikallislehdessä töissä kotikunnassani Somerolehdessä 90-luvun alussa. Ja Matti oli tuotettu sinne kylälle asumaan pariksi kuukaudeksi, paikallinen yrittäjä, jolla oli ravintola, niin se tuotti sen niin, että sinne ravintolaan tuli Matin pokaalit ja kerran päivässä Matti oli siellä jakamassa aina nimmareita ja sinne myytiin siis pussimatkoja. Ja mä menin pyytämään Matilta juttuun, niin sanoi, että joo, keikan jälkeen sitten. Ja sitten keikan jälkeen sanoi, että hän menee tuonne katolle nauttimaan vähän siideriä, että jos toimittaja tulee sinne katolle meikäläisen mukana, niin saat siellä sen haastattelun. Ja juttu tehtiin ja siiderikori tyhjeni ja illalla sitten vähän väännettiin kättä ja pystyttiin painiksi ja siitä oikeastaan lähti se sitten se 4-15 vuotta, mitä nyt on tunnettu, semmoinen syvä ystävyys. Että kyllä tässä niin kun mulla on suruja ja murheita, niin mä soittelen Kaitsulle, mitä ei todellakaan tule sitten lehtiin. Että niin kun, ja puoli ja toisi, että jos on ollut, niin ollaan puhuttu maailman asioista ja joskus, sanoisinko, on otettu muutama kaljakin ja parannettu maailmaa. Elaminta ja konsoleita tuli näitä tarroja ja keitä pitäisi sitten jossa. Matille menee, niin siellä on tosiaan siellä ei niinku jotkut luulee, että siellä käy siivoojat ja kaikki, niin, mutta Mattihan pitää niin kuin, se tykkää järjestyksestä. Ja täytyy sanoa, että välillähän mun mielestä menee vähän ylittäkin, rupeaa niin kuin, että kun sen kanssa juttelee vaikka ja jos kynällä teet jotain, pistät kynän pöydälle, niin se katsoo, että hei, kynä suoraan, että ei ne noin. Ja siinä on kaksi kynää, niin molemmat suoraan, että nyt menee epäjärjestykseen jo. Että elikkä niin. Tietynlaista tämmöistä ylineuroottista tietenkin siisteyttä, mutta en mä pidä sitä ollenkaan huonona, että ihmisen ympäristö on siistinä, koska mä oon ainakin sitä mieltä, että se heijastaa hirveän paljon se, minkälainen sun ympäristö on, sun luoma ympäristö on, niin se kertoo aika paljon susta, että millainen sä oot itse henkilönä.
Kyllähän tarkkaan katsoo kaikki nämä paketin. Ennen kuin se sinne kärryyn menee, niin kyllä se sitten hiilihydraatit katsoo, rasvaprosentit, ai liikaa hiiliksi. Tuossa on hyvä rasvamäärä, onko tuossa proteiini. Hyvin tarkkaan katsoo myöskin, mitä hän laittaa naamasta sisään. Että mä kävin tuossa kaupassa äsken, niin Mervin kanssa käytiin, niin tämä ruokapuoli, mä oon lähdössä tänään tosiaankin reissuun tämä asia harjoittelemaan, niin pikaisesti niin piinirypäleitä ja vähän kalaa ja sitten kymppiä ja se, että mistä mä tykkään oikeastaan maustakin, niin varsin selleriä ja tääkin polttaa vähän kannoja. Mutta toisaalta sitten saatiin lahjaksi, käytiin Kuopiossa, nyt tää Kuopiossa, kun Kuopion kautta ajettiin kotiin, kun tultiin Taivutokselta, niin meillä kalaa kukkoakin sitten, mutta sitä en tiedä. Katan, että siellä tässä aika paljon potkua, mutta katso tuo jossakin vaiheessa, niin ei ala sitä nähdä. Mutta kyllä sitten tämä homma menee niin kuin silläkin tavalla, että makeeta tekee mieli. Mulla on varulta suklaata kyllä kaapissa. Jos ei sitä olisi, niin silloin sitä lähdettäisiin ostamaan ja sitä ruvaisi syömään. Mutta se on vähän tavallaan, niin kun mä lopetin tupakan polto aikanaan tässä, niin mulla oli tupakkaa kotona. Et mä tiesin, että mulla on sitä siellä. Esimerkiksi, niin kun mä en ole nyt alkoholiakaan, mä en sitä sano, että mä korkin kokonaan lopullisesti ikuisesti kiinni laittanut, mutta mulla on niin kun viinaa kotona. Mä tiedän, että mulla on sitä, jos tarve vaatii. Eli nämä on ne, millä mä oon päässyt näistä eroon. Eli tämmöistä houkutuksista. Joo, tässä ollaan menossa Lahteen nyt ja Hiihtoliitto täyttää tässä jonkun ajan päästä 100 vuotta ja mennään sinne kuvauksiin ja ennakkohaastatteluihin. Ja jotain hän tietenkin kyselee, mutta en tiedä vielä mitä. Varmaan liittyy talviurheilu, voi olla näin. Lahtihan on mulle oikeastaan niin kuin aika tuttu paikka. Meillä on paljon ollut siellä leirejä ja mä oon asunutkin siellä reilun toista vuotta ja mä kävin armeijankin Lahdessa. Sikäli niin kuin tuntuu, että niin kuin kotiin menisi, että ei ole mitään ennakkoluuloja, mitä siellä niin kuin tapahtuisi. Leikkimielinen kilpailu eihän semmoista ole. Ei. Tästähän ei saa vauhtia varmaan, vai saako? Ei. Takalautoja ei enää ole. Ja ennen kaadun rajaa vielä. Ottiko siitä kukaan mitta? Joka ai sä oot ite tuomari. Kiitoksia. Joo, oltiin tuolla, täällä on tulossa Lahden urheilumuseosta ja siellä sitten mua haastateltiin ja käytiin aika syvälläkin sillä lailla asioita, että jotka niinku kosketti mua jonkun verran ja sen jälkeen käytiin sitten Elanin suksitehtaan maahantuojalla ja sieltä sitten hommattiin mulle uudet välineet tälle talvelle ajatellen niitä veteraanien MM-kisoja, jossa sitten pitää mun sitten hypätä ja ennen kaikkea olla siellä mukana ja viedä lajia eteenpäin. Mitä väliä sen, kunhan vain siirrettää kantaa. Onkin päivää parempaa, ne mua kuljettaa. Ja rauhan taas mieleeni antaa. Ehkä opin, ehkä en, mitä väliä sen, kunhan vain siirrettää kantaa. Älä minua.
Tervetuloa Studio Kaktukselle. Tämä on se pyhin paikka. Olikohan 91, että en muista väärin, mutta kuitenkin Vainion Ilkka soitti minulle, että on tällainen mielenkiintoinen tapaus, herra Matti Nykänen, että hänellä ollaan levyä tekemässä. Ja mä että kokeillaan ja pidettiin ensimmäinen palaveri täällä Jyväskylässä ja oltiin varmaan puoli tuntia oltu. Matti sanoi, että hän haluaa minun kanssa tämän jutun tehdä ja siitä se lähti ja minä sitten soitin Ilkalle, että Matti haluaa tehdä minun kanssa se, että lähetätkö biisit tulemaan. Ilkka sanoi, että ongelma on se, että kun ei ole biisejä ja kahden viikon päästä on levyjulkkaritilaisuus ja siinähän se sitten se urakka alkoi ja se Matin legendaarinen lausahdus heti siinä, kun mä sitten kysyin Matilta, että osaatko Matti laulaa, että tiedän vähän minkälaisia biisejä mä alan säveltämään, niin Matti sanoi, että en tiedä, kun en ole koskaan yrittänyt. Ja siitä sitten lähdettiin rakentamaan biisejä ja 2 viikkoa oli tosiaan aikaa biisit tekemättä ja kaikki tekemättä ja kyllä me sitten sitä jotenkin selviydyttiin. Aika jännä paikkahan se oli sitten kun saatiin muutama biisi ja ensimmäistä levyä, levy tuli valmiiksi, niin lähteä sitten yleisö eteen, kun ei ollut kokemusta alalta yhtään eikä tiennyt, että mihin se sitten vie ja mitä se sitten tuo, mutta nyt kun muistelee, niin kyllä kannatti niin kuin ruveta sitä ammattia harjoittamaan ja se on niin kuin tuonut tulosta ja tänä päivänä niin ja kokemusta on tullut riittävästi ja sitä itsevarmuutta tuohonkin hommaan ja keikat on mennyt mun nähdäkseni erittäin hyvin. Pelle tornin näytös alkaa. Kyllä sitä hyppäämistä on puhuttu aina silloin tällöin ja mehän sitten pikkusen leikillämme tai sitten sillä lailla, että saatiin Mattia innostumaan, niin vähän porkkanaa heitettiin. Siinä oli pari vuotta sitten oli semmoinen huhu liikkeelle, että Matti saisi määrätyn euromäärän per metri, jos hän hyppää Lahden suurmäestä ja kuinka pitkälle hyppää, niin siitä sitten tulisi rahaa määrätty asia. Että sekin oli sellainen, ei nyt soukki, mutta siis sillä lailla, että saatiin Matti ajattelemaan, että voisikohan sitä vielä ja näin. Ja kyllä se Matilla mielessä on ollut ja se oli minusta erinomainen juttu siinä vaiheessa, kun hän tosissaan sanoi, että hän lähtee siihen ja tiedän, että se oli hänelle kova paikka. Siis eihän, kun noin kauan ollut hyppäämättä, niin se ihan lastenleikkiä kuitenkaan ole se homma. Niin hyvin on kuitenkin Matti ollut mukana ja en mä Mattia nähnyt niin innoissaan, en muista milloin, että hän onko pikkupoika innoissaan siitä lajista taas. Ei mitään ollut harjoitellut, en lenkeily paljon. Ennen suksien päällä 18 vuoteen. Tää on sulla sykeet mittari nyt perkeen. En hiihtosuksia enkä pujottelusuksia enkä mitään, niin kyllä silloin mua pelotti tosi paljon ja se oli silloin viittavaille, että mä etten kävely niitä portaita sitten alas. Että Pasi Huttunen näytti merkin ja laskin siitä, niin siihen kumpoon, kun tipahti, niin mä ajattelin, että tästä kun selviää, niin ikäpäivänä en mene tuonne torniin. Sitten kävin vielä toisen hyppyn ja nyt on sitten käynyt Taivalkoskella leirillä lumilla ja ei ole mitään hätää enää. Semmoinen, mikä on vetristynyt. Mitä sinä on kyllä tapa? Vessa. Hypyssä. Ei yhtään mitään. Ei kerro sä mitään. Se on ihan rehellisiä olla. Mä oon huvittaa, kun naapureissa niin kun ajetaan tämmöisellä niin kun syksylläkin esimerkiksi kerätään lehdet koneilla ja muilla, niin mä tykkään haravoida ja mä saan siinä liikuntaa. Ja tässä on huvittavaa se, kun tämä homma on, mä oon tehnyt tämän homman, niin huvittavinta on se, että sitten alkaakin jo melkein lumityöt ja siinä se kunto nousee ja nekin on ihan mukavaa ja mä oon tuun naapuritten kanssa hyvin toimeen. Koo tässä Teivalan tiellä kaikkien kanssa ja ne moikkaa, että terve. Ja se on ihan mukavaa tehdä niin kun hommaa ja moni luulee, että en niin kun hoida kotia eikä pihaa, mutta ei ainakaan täällä Ylöjärvellä niin kukaan luule. Eli tää on vähän niin kun tällaista ja sellaista. Latautan täyteen aina ja sitten ajan kaatopaikalle ja vien kaikki
roskat pois ja niin edelleen. Ja sitten tässä niin kuin ennen kuin mennään tänne, niin mä tein semmoisen asian, että ettei tarvitse tätä vesijohtovettä käyttää, niin mulla tulee tuolta järvestä vesi tänne ylös. Joka reissun jälkeen huollan auton ja katon, koska se on niinku työkalu, että se, millä mä liikun A-paikasta B-paikkaan ja sen pitää pelata. Ja tietenkin mä tykkään niinku puhtaudesta ja ajaa puhtaalla autolla ja niin edelleen. Ja itse pilkun puut ja niin edelleen. Tosi tänä talvena tilasin 6 mottia puita tota, kun siinä oli nokirakentamista ja muuta, niin se jäi vähän niin kuin, se puuhakkuu niin kuin, ei riittänyt aika. Että. Kyllä mä tykkään tehdä kyllä itse aina nämä pihatyöt ja kaikki tämmöiset ja niin edelleen, että mä en siihen paljon kavereita pyytele, koska se on kyllä silleen, että jos mä niin lämmitän sauna ja tarjoan kaljaa, niin kyllä niitä tulisi pilvin pimein, mutta sitten kun vasta pitäisi jotain pientä tehdä, niin ei helvetti niitä näin mailla eikä halmeilla. Siinä on uusi sauna. Joo, tää nyt on viho viimein. Joo, tällä aika tota, kun ajattelee valtakunnallisesti, mikä uutinen, se oli vähän samanlainen kuin verrattiin jo, tiiäksä, tota, kun teillä palaa sauna, niin Aleksis Kiven Jukolaa, jossa sauna palaa, niin tota, kun sauna on kumminkin sulle ja suomalaiselle tärkeä juttu. Kyllä. Joo, jokunen vuosi sitten niin Mati ja Mervin rakas vanha sauna palo ja Mati ja Mervin piti sinä iltana jäädä sinne saunarakennukseen yöksi, missä ne on monta kertaa ennenkin yöpyneet. Matti tai Mervi, en muista kumpi, niin miettisitte, että tänähän voisi vielä katsoa heidän Uuno Turhapuron elokuvan. Ja ne lähtivät sieltä sitten katsoa Uuno Turhapuron elokuvaa, eikä päässyt sitä kunnolla varmaan loppuun, kun nukahtivat sitten sinne kotisohvalle, niin sauna oli sillä välin leimahtanut liekkeihin. Ja tota, kyllä ne olisi sinne liekkeihin jäänyt, Mattikin on sen myötänyt, jos he olisivat menneet katsomaan tuota Turhapuroa. Uunoja mä oon katsellut ja vaikka Uuno Turhapuro pidetään semmoisena hulvattomana ihmisenä, mutta siinä kun tarkkaan seuraa ja miettii ja vuntsii niitä juttuja, niin siellä on hyvin paljon asiaa, jotka liittyy tämän päivän arkeen, tämän päivän perheisiin. Eli ihmisten sisällä on sitä Turhapuroa, mutta sitä ei uskalleta näyttää, vaan ihmiset niin kuin haluaa olla, että minä en pidä reikäpaitaa eikä pitkiä kalsareita tai niin edelleen. Että mä ainakin niin kuin olen huomannut, että ihmisen pitää olla joskus vähän semmoinen hauskakin. Joskus elämässä lento katkeaa. Ennen mätikotka, nyt vain häkkilintu. Kun liikaa etunojaan poika ratkeaa. Sukset meni ristiin, lentoranttaliksi. Tuomariston piste muuttui kuukausiksi. On katolakin mäki, vaan ei suuren suurin. Tää lyppyriä korkeampi muuri. On katolakin mäki, vaan ei suuren suurin. Ja 2004 sitten tota, se oli aika kovaa tota, keikkameininki, mitä Matilla oli ollut. Ja erittäin kuluttavaa, mies laihtui silmissä ja sai silloin pari slaagiakin, että se vietiin niin kuin keikalta, mä en muista missä päin Suomea se oli, mutta vietiin keikalta ihan ambulanssilla
ambulanssilla teholle ja aina se nousi jaloilleensa, mutta elämänmeno jatkuu. Ja sitten meidän hyvä yhteinen ystävä Jussilan Petteri hukkui. Jokainen voi kuvitella, millainen isku se on läheisille ystäville, kun kaveri hukkuu nuorella iällä. Mattikin otti sen niinku erittäin raskaasti. Se meno vaan yltyi ja totta kai juomaakin sinne kului. Sitten niillä tapahtui siellä heidän mökillään, siellä Mervin sukumökillä tapahtui siellä Tottijärvellä. Tampere oli siellä iltaa viettämässä tutun perhetutun kanssa. Kukaan ei loppujen lopuksi tiedä, mitä tapahtui, mutta, ja kuka teki ja mitä teki, mutta Matti sai sitten syytteen, että hän oli sitten puukolla lyönyt. Ja sitten sai tosiaan vankilatuomio ja yli vuoden se sitten istui siitä tuomiosta. Että se pysäytti kyllä hänen lähellä olevat ja onneksi myös hänet itsensä. Silloin ne oli pahoja aikoja se vankilahomma silloin, kun tuli vähän töpeksittyä. Viina mikään puolustus on, jos jotkut niin kuin, että ei muista eikä viina, mutta tosiaan niin kyllä joka viikonloppu Kaitsu kävi mua kahtumassa, eikä niistä mitään juttuja se enempää tietty. Joskus, mä muistan juhannuksenkin, kun se Kaitsu toi mulle saunavihdan sinne ja sinnehän ei saisi tuoda oikeastaan mitään. Se oli huvittava oma sekin ja niin edelleen, mutta se siellä ollessa niin se oli mukava, kun joku kävi katsomassa ja niin edelleen, mutta se ei ollut taas mukava, kun katsojat lähti pois ja itse joutui sitten taas sinne lukujen taakse, niin se ei ollut mikään miellyttävä. Mutta mä kasvoin kyllä sillä ajalla niin ihmisenä. Mä huomasin kyllä sen, että se sopeutuminen, mihin mä en kyllä siihen vankilaan ole ikinä sopeutunut silleen, mutta kuitenkin niin mulle tuli semmoinen määrätty halu ruveta elämää oikeasti. Ja koska siellä todellakin oli aikaa miettiä, mitä on tullut tehtyä elämän varrella. Mä en halua tästä aiheesta sen enempää puhua, koska mä en heille oikeastaan niin hirveästi kiinnosta ne jutut. Enkä halua muistella sitä sille hyvinkään paljon. En kellekään kyllä toivoisi, että semmoista sattuisi. En edes pahimmalle vihamiehen. Semmoisia kyllä mua ei ole. Mutta se oli mun mielestä elämäni pahin muka, että sinne joudun. Mutta siitä on selvitty. Sinne kun mennään keikoille, niin niillä niin kuin tavallaan se palkkio, mikä on, niin niillä niin kuin maksetaan nämä lennot ja bändit ynnä muut, että se ei niin kuin taloudellisesti muuten tuota, mutta se on niin kuin bändillekin lomaa sitten, että siinä niin kuin ei voi puhua, että mentäisiin niin kuin töihin ja ne ottaisiin siitä, se ei sillä lailla mene. Jos mä niin kuin sanon näin, että pojat niin kuin hoitaa hommansa ja mä oon oma hommani ja kuitenkin niin mä aina katselen niin kuin Samua sinne vierestä ja sitten mä katselen Jussia, meidän kitaristia ja silloin kun mä katson vähän epävarmasti, niin Samu antaa mulle aina vinkkiä sitten, miten mennään sitten. Mutta on melkein kuukausi erossa. Mä olin tuolla Taimaassa jossain ritsakuskina ajelissa tuk-tukki ja helvetissä reidet puhki. Matillekin oli vähän reidet puhki, kun tuli tänne, mutta se johtui siitä, että Matti on hypännyt Kuopiossa kuukauden. Eihän näillä perkele jaksa ponnistaa siinä vaiheessa. Nyt on ennätys jo yli 50 metriä. Ja... Se on kuitenkin tuolla ulkomailla, niin esimerkiksi Englissä, niin se on... Se on vapaampaa, rennompaa ja tietenkin siellä niin ei tarvitse autolla ajaa keikkapaikalla, eikä autolla myöskään pois, että sikäli niin kokainen ymmärtää, että rennompaa.
that pakenee. My name is Matti Nykänen from Finland. Tuppini täytän jakkumaan suhun. En kulkoita tähtiin, en kelmeä puhun. Vain portsarin luotan ja tarjoajaa. Kaikille sen verran juodaan, toinenkin vielä, jos meille se tuodaan. Elämä ottaa, elämä antaa, jos jalan ei pidä, niin portsari kantaa. Kierros kaikille, se vielä juodaan. Eikä sitten muuta kuin hanaa vaan. Painaako tässä muuten näissä ajoissa entiset tittelit? Ei paina. Mä jo kävin testaamassa, mihin täällä noustaa. Matti, sulla on toi ton puolimainen, mulla on toi keskellä. No. Enää vapaa-ajalta vaan mitään kuvatta. Mulla rahalla tulee turpaa joka tapaa. Tää Matin uusi tuleminen ja comeback, paluu mäkeen, niin mun täytyy sanoa suoraan, että tämä on asia, mitä mä oon odottanut 90-luvun lopusta saakka, kun mä tein ensimmäisen Matti-jutun Seiskaan. Täysin oikeutetusti nousi Pujon hiihtoseuran Matti Hautamäki! Ja onneksi olkoon Matti! Ja Matille palkinnot. Janilta ja Matti. Kiitos. Hyvä Matti pari. Ja pisteet. Puolesta. No niin, Matti ja Merkki, tervetuloa. Teille varastina ravintolassa yksityistilaisuus teitä vaan. Pitempäänkin suunnitella sitä, koska tässä mä oon paljon poissa kotoa nyt ja treenannut ja niin edelleen, että miten mä Merville niinku, tai miten mä Merville niinku palkitsen siitä, että ensinnäkin tää hyppyhomma on lähtenyt näin, niin käyntiin ja perheessä on kaikki hyvin. Alkoi huomaamatta rakkaus, suru pilven lailla väistyi. Nyt ois maailmani tyhjä, en sua nähdä voi. Maistuu. Tosi ihanaa. Joo. Hyvä Matti, kiva kun kävit ja onnea sinne maailmanmestaruuskilpaan. Meidän koko henkilökunta toivottaa sinulle kaikkea hyvää. Kiitoksia. Solo. Solo. Tää mesta on suljettu, lähtekää meneen. Täytyy noudattaa käskyä. Tampereen, hei varmaan. Here I am. Ja kusetta. Voi herra jumala, sitten se on vessareettu kyllä. Kyllä tää on niinku se oma keskittyminen alkaa jo niinku siinä vaiheessa vasta, kun ollaan niinku kamppeita sentään tänne. Tää on kuitenkin ensimmäinen mun juttu kamppeita 2015 vuoteen, niin. Tässä on pitkä matka. Näissä Tapio sanoo näin, että 200 hyppyä. Se rupeaa siinä sitten pikkuhiljaa niin kuin uran ulkeen.
pannaan sulle sukset tässä jalkaa ja sit siellä sen, kun tuosta pomppaat yhden pykälän alaspäin. Tää vaan sitten laittaa näin, että ne menee kerralla. Tää. Kato, ei tässä. Lumilta ensimmäinen lasku ja ainakin tässä vaiheessa tämä näyttää hyvältä, että kyllä mä kuukauden päästä on kunnossa. Mulla on semmoinen tunne, että siitä lähdetään liikkeelle ja siitä on vielä 3 viikkoa kisoihin sitten. Niin mä uskon, että saadaan tehtyä hyvää työtä jälkeen. On se vähän jo, että kyllä se oli aika tällä hyvä kattelin. Se heittelee semmoisia, että no täytyy katsoa, että tässä nyt mäestä tullaan alas, niin kuin se ensimmäiset kommentit ollut, mutta kaveri reinaa ihan sikana ja semmoinen käsittämätön polte silmissä, mikä siihen syttyi tämän projektin myötä. On 120 hyppyä takana tai 124 ja no, tänä aamuna niin sain koitettua tai sain uudet sukset eilen ja tänään pääsin koittamaan niitä ja tuntui tosi hyvältä ja uusi hyppipuku tuntui hyvältä ja varsinkin kun viikko aikaa vielä kilpailuihin niin jännittynyt olotila on, miten käy, mutta yllättävän hyvältä näyttää tää touhu nyt. 5 kiloa pois, niin mä oon tätä painoliiviä pitänyt koko kesän siinä se salaisuus. Tää on pelkkää siikeriä, kyllä sitä lähtee. Meillä on Suomen veteraanimäkihyppääjien joukossa yksi henkilö, jonka me haluamme tuoda tänne lavalle. Ja tästä tulee tietynlainen kastetilaisuus. Eli pyydämme, että Matti Nykänen saapuu tänne lavalle. Eli me Suomen veteraanimäkihyppääjät tulemme tällä päivämäärällä kastamaan Matti Nykäsen virallisesti veteraani mäkihyppääjäksi ja samalla myöskin veteraani Suomen veteraani mäkihyppääjien kunniajäseneksi. Ja tästä merkiksi Matille luovutetaan meidän virallinen toppatakki sekä veteraani mäkihyppääjien pipo. Niin tässä kuitenkaan tässä perheohjelmassa ne kiroilla. Eikä oteta nyt mielellään sitä Harri Ollia tänään esille. Ja kaikki muuten on hyvä ja iloinen mieli maksaa enemmän kuin 100 markkaa, voi rähnä. Jos silloin heinäkuussa viime kesänä, niin tää lyötiin tavallaan niin kuin lukkoon tää homma, että aloitetaan tää homma, niin tähän päivään asti, että niin kuin se semmoinen varmuus tuohon hyppäämiseen tullut. Eli todella pitkä tie oli, vaikka toisaalta tää on lyhyt aika, mutta tää on tuntunut tosi rankalta ja raskalta. Se ei varsinkin se, että on niin kuin pelottanut, täytyy sanoa suoraan, niin se vielä. Onko rasia? Thank you.
tänne tulohan oli ihan niin kuin simppeli, mutta sitten kun ne kisat, kisapäivä ja ynnä muuten, niin kun ties kuitenkin sen hetkisen kuntonsa ja ei ollut odotuksiakaan sen enempää, niin semmoinen mahtava kipinä oli niin kuin sisällä, että nyt tosiaankin kuulutetaan kohta mun nimiin, mitä mä niin kuin oon ottanut, ja vihreä valo sytty, ne on kaikki semmoisia elämyksiä, hienoja elämyksiä taas, että ja oikein niin kuin tunteet nousee pintaan, karvatkin nousee pystyyn. Mä oon oikein ylpeä Matista, ja hienosti on mennyt kaikki, ja toivotaan, että edelleen menee, ja tähän malliin jatkuu, on mukavaa. On semmoinen mukava rytmi ja kiva niin kuin harrastus tai semmoinen, että on mielekästä tekemistä, mistä tykkää. Että ilmeisesti ja toivottavasti tämä ei jää niin kuin tähän talveen, että jatkuu sitten vuosia eteenpäin. Että vanhinhan on ollut 93-vuotias, että Matilla on siinä mielessä vielä lähes 50 vuotta aikaa. Sitten se alkaa kohta tuo meidän kohta. Niin se alkaa kohta. Silloin kun ne eivät tekee... Hyppäs kisaita lähtee, että mä en laita. Mitäs luulette tänään käyvän? 29 metriä. Kyllä se Matti voitii. Meittekö kannustaa tänne mäen? Matti on paras! Hyvä Matti! Matti! Ja sitten 128 Matti Nykänen Finland. Hyvä Matti. 197,2 ovat johtopiste. Ja se on siinä. Matti Nykänen, maailmanmestari. No fiiliksethän on mitä mahtavimmat, että tippa tässä tulee ihan silmään. Mä oon kyllä tyytyväinen ja yllättynyt kyllä tästä mestaruudesta. En osannut kyllä odottaa mitalia, saati sitten maailmanmestaruutta. Eli se nyt jotain kuvaa on tuon harjoituksesta. Mä pystyn kahteen tasaiseen hyppyyn, ja sitten kun mä pyrin pitämään mielessä sen, että en lähde tekemään sitä, mitä en osaa. Että nämä oli just sen tasoisia hyppyjä, kun mun kunto edellytti. Tarkoitus on ensi kesänä hypätä muovilta ja reenata ja saadaan tuntumaan enemmän kuin nyt tälle talvelle, että uskoisin, että on aika kovassa tikissä, jos kesän saa rauhassa harjoitella. Tätä antaa uskoa ensi talveen kyllä, että nyt aloitetaan vähän aikaisemmin tämä harjoittelu, ettei tule kiirus. Mä toivon ainakin, että, ja mä näin siitä miehestä, että ainakin tällä hetkellä näyttää, että se on löytänyt tästä uuden harrastuksen, eli sellainen vanha rakkaus, niin kuin se leimahti nyt niin kuin täyteen liekkeihinsä, että mä uskon, että tästä voi tulla silleen uusi semmoinen niin kuin kiva harrastus, mutta Matissa on se, että ei se niin kuin jos jotain mäkihyppyä kilpaurheilua aloitellaan, niin eihän sitä voi vaan harrastaa ainakaan Matti. Että. Voitosta voittoon. Soi piritompa ja roiskuu rapa täällä elon joka mutkassa. Siis ota irti ilo, ei vauhti tapa, vaikka herätä voi putkassa.